Ja tässä näette minun upea farmini. Se on aika tyhjä toiselta puolelta, toisen puoli on aika täynnä. Joo, että täältä näkyy hienot maisemat myyntiin ja siemeniin ostoon. Ja mulla on kakauita ja 2 dinoa ja jotain lemmikeitä täällä ja silleen niin. Sitten mulla on paljon himputin paljon noita porkkanasiemeniä, koska mä olin täällä päivityksessä, niin silloin kun me saatiin, nyt tuli 1000 porkkanasiemestä, niin mä ostin niitä. Joo, tässä näissä täällä näette kuinka hienosti ne kasvaa. Vaikka tiedän kyllä, että olet varmaan niitä jos kaikissa pelannut ja silleen tälleen ja silleen, niin joo. Tässä näette kaverin farmin, jonkun tollasen äijän farmin, jolla on papukaija kädessä ja sitten ei mä osteta, mitään ei osteta. Ja silleen, niin moikka!